yksi serafi kädessään hehkuva kivi tulee Jesajan luokse, koskettaa sillä kivellä Jesajan huulia ja sanoo, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi, niin on sinun velkasi poistettu ja synti sovitettu. Ystävä, tänään kun ehtoollismalja, ehtoollispikari koskettaa sinun huuliasi, kun saat nauttia Jeesuksen veren ja kun saat nauttia Jeesuksen ruumiin, voit ajatella nämä sanat sinulle itselle henkilökohtaisesti. Tämä on koskettanut sinun huuliasi. Niin on sinun velkasi poistettu ja syntisi sovitettu.